Reloading. Someone's B. Reloading. Healing. Oi, saatana! One down. Vara kaas, vara. Tule. Aina nää reinat. One enemy remaining. Oh, hyvä ruuna. Oi. Käänny vähän liian nopsa. When Aina gets started, it's hard to stop her. I'd like to avoid that, please. Totta kai, valmiina kynsimään kaikki manalassa. Mulla pää. Tuli vissiin tuota kepriinkin pää, vaikka toltiin kepriinkin pää. Mennäänkö me uudestaan tonne vai mennäänkö me... Tsukulainen lähti tonne toiseen. Mä sinä. Isolate them and kill them. Tsukulaisen kanssa. Purkkaa mä siinä pää. Täältä tulee jo. Sukupoe. Se lähti pakoon. Make teleport your role again, midis. No se lähti vaan juoksee. Lähti vaan puolta vaikka puolta. Oho, isä, okei. Okay. Ok, lähetä vittuun täältä. Okei, ei lähdäkään vittuun täältä. Spike down A. Last player standing. Flawless. Anyone have any splints? I may have jammed my fingers. Multiple fingers. Kuankka sanoin kääk. Niin sanoo. Voi rähmä tai jotain tommoista. Jos alkaa tilaa akuankkaa. Vittu! Ei näytä täysin. Ehkä hieman. Mä oon vitusta täällä. Boxes, not enough fuel. Se Reina ei tappanut. En mä tiiä. One enemy remaining. Last player standing. Sille iski joku. You were so close. We will claw our way back up to the left. Ei tarvii. Mitä vittu? Mä se voi Stefu saa silleen. Haluuks ei tullu sitä jotain uuriin. Se näyttyy vähän aivalta. Minä mennään. Mennään tänne. Mennään tänne. Niin se olis pitää laittaa se pommi silloin, kun teks oli vielä seinää ja sitä smokea sen edessä. They are mine. Joo. Mä tuun vähän arvaa, missä sä oot. Ei siellä kyllä mennä alas. Joo. Laitan näkymättömyyspallon, eli siis tää... Siellä on se ei. Se toi ei oo sulta sen takia. Reloading. Ah, se oli just teleporttaamas pois. Me ja ulta, me ja ulta. They're blind with fear. Nice. Ai vittu, joku ampu mua sieltä. Oi kiva. Toi tota. One enemy remaining. Menkää te kattoo, mä jään. Ai, tää sammuukin.
Kaikki lähde pois. Oi, mä törmäsin seinään, vittu. Vittu. Joo, minä paikkaan. Lähet malle. Tos olen norjalainen. Aika paljon damage äsken. Pa-pa-pa, Fatma. Pa-pa-pa, padapa. Jos katsoo tonne, niin siellä on sellaiset pienet eläimet leikki jotain ihme sellaista leikkiä, mutta se ei näy. Tässä on joku oppi tai sit pitää lentää tonne kattoon. Joku pieni on mennyt. Oppirahat selkeästi. Oi oi oi. Mitä säältää? Where are you? Mä jostain syystä haistoin torre yhteyksen. Kerttu, sun ei ois tarvinnut kertoa se meille! Joru loppi. Joo. Take hold! Bring them down! Come on, let's go! Bring them down! Se joru. Se kuoli. Täällä on yksi täällä backside. You should run. Vittu. Vittu mä näin sen. Ai. Ah, joku tuli takaa. Fight down B. Last player standing. Mä flikkasin se oikeelle. I'll find you. Marker. Mä molemmat. Tein 217 makereina. Nyt kaiken varmaa. Reina luulti. There. Hienosti. Oho. Ahpe aavi. Bring them down. Hey! Reload him. Okay. Mulla on toi longi. Ai vittu! Ammuin liian aikaisin. Varokaa, joo. Night. No. Pitäis tehdä? Mulla on itses. No ne on molemmat siellä, et... Entäs molo? Ei ne ollutkaan. Ei ne ollutkaan. I'll find you. Kuksutit mua. Mä oon semmonen kusuttaja. You want me serious? You got it. Ränkkäs. Kyllä, mä oon se true double agent. Ok, mennäänks me? Here. Blablabla. Mennään vaan. Mulla tähän just hyvä line-upi. Mitä? Oho! Se on se aito. Someone's deep. Olen neljä tyyppiä se oppaa muut siit. Out of charges. Here comes the fire! Now, blow you up! Reina. Me katso, tää kulma. Who's next? Tää lähti katso. Se loppi. Joo, mä en mene tonne pitkälle. Box and screen down. Joo.
Vittu, mä en oo sitten pysy mihinkään. Kollu rekrytitys kertu. Opis. Kolme oppii. Jorul Killjoy ja Chortika. Hei, toi on mun. Together, we will bury them under their transgressions. Forest. Spray. Tarvitsi joku teistä aseen. Tässä on teillä ase. Ai. Can someone get this? Thank you. Hei, kato. Kun mä suhautan tähän tällaisen, niin se näyttää erilaiselta. This is where we're loading. Se vaihto väriin. Pystinen reikä. Wow. Where are you? Marked one. Siellä oli stage. Eiks vaan tehdä? Vois. Oho. Someone's mid. Seinä läpi. Miten se tulee aina? Ai! Se oli! Se oli! Mä en nähnyt sillä ennen kuin se oli mun naama edes. Mä ehkä tein siihen damaakin. Ai hei, täällä on ase sulle. Sulle on asetta. Ota tässä sun oppi. Weapon here. Mä hattis vaan takas tilanne. Where are you? Siellä on joku siellä. Oi. Miten vitussa toi? Ah, mä osuin sieltä yks. Se on siihen nolla. Mihin se nyt lähti? Thirty seconds left. I've got your trail. I'm tossing an ambush at Kali. No, go so lähellä tostin. Todella lähellä. Pylly oli tuolla pyllys. Mutta jos haluat. Don't get in my way. Tää on tosi, mikä tulee niin jää. Joo. One enemy remaining. Se toinen on. Vittu, mitä? Oh, vittu, oh my god. Sitten tuli Jeesuksen lapsi. Yes, whatever happens, Sakin. Don't panic. Trembling is bad for your aim. There's no shit. Yes. Oli varmaan yksi HP, ja sun antaa sen pistoolin. Mä ajan pois sitä yksi, ja sit se oli vielä tossa laasussa. Laasuissa. I'll find you. Mark one. Okei. Sulki tän. Someone's A. Oi oi. Killjoy on. Me voi takaan joku. Tulee ihan varmaan yksi. Mä käyn taakse, me käytetään vaan. Lähetään vittu. Vittu, se oli down A. Get out of my way. Kirre. Toxin screen down. Voit melkein puttaa midistä. En mä uskolla. Meissä... Okei. Okay. Eiku kertu sulla ei, ei, yhdessä, menette yhdessä. You will not kill my allies! Se kuoli, se aalla kuoli. 30 seconds left. Joo. Kuoli aalla. Täällä on maksaa reina paikka. Läp. Right planted. Ores and ore, the midden.
You should run. En toi ei muka oo. Last player standing. Kaikki sen saitin. Joo, ja niillä on toi uutis. Laittaa heittää molon siihen. No one will remember them. No one will remember them. Vieläkin yksi tappo. Tuo 7 assista. At least that. Pelaa ne pakko. Oh. Sä vaan tulit. Let me show you how to voi helposti. Tarkoitit sitä. Mitä tarkoitit? Mitä tarkoitit? Who's next? Osumahäkit ja osumahäkit samaan aikaan päällä. Takaa tulee yksi. Kaatuks sul peli? Joo, mä käyn sitä vaan uudestaan. Vittu! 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 Tuli toinenkin vissiin, se Sky oli kans takana. Se oli siis sun vasemmalla, että se... Vittu, mulla ei oo enää ammuksii! Me vasemmalle ottaa se ase sieltä. Vittu! Nyt vähän parempi. Luuletteko te, että se lähtee takaisin alle? Eikö B:lle? Lähtee. Spectressa osat sen paremmin. Se on se muun spectre. Mulla näkyy nää... Nää jutut. Fuck! 10 seconds left. Mulla näkyy, se on tommonen spam-valli. Light planted. Kuten... Oh. Ei tarvitse. Don't get in my way. Tuntuu, että mun ainoa tappokin oli se vittu ahki Sky, mitä mä annoin tää. Se on tää. Mä jäänkin reunaa ja kuunnella, kun se demo saa. Mä voin pitää se demo saa. Se oppi. Mä kuolen. Aina yhtä kamala olla viimeinen elossa. Oi, mulla olisi ihan yksi tappo, niin mä olisin eissä. Sä oot nyt meidän top racker. Yeah. Ai. Mitä kävi? Räjäytin mun niskan, eli siis naksaatin. Lähetään sieltä toiseen. Kello oppi sieltä B:llä. Okei, lähetäkää. Kuulu äänessä, kun se ampui siellä. Mitä vittu mun silmälle kävi? Se tonne seinään kiinni. Niin siis tässä pelissä. Tää on taas. Jep. Mä luulen, että sä puhuit sun oikeesta silmästä. Oho. Olin slaittikon just. Kylläpäs sieltä nyt tulee vähän kaikkea. Mä laitin täältä. Voidaan lähteä sen kanssa. Se loppi tää. Onko? Sitten meni kurkkaan ja kuolle sille opille. Oi vittu. Upsii. Tuossa oli paska. Ei, se olikin perse. En tiennyt, että sillä oli oppikin. Harmi. 30 seconds left. Tässä on joru.
player standing. Kaksi granaattia tuossa. Last round in the half. Mulla oli niitä vaan yksi aina niitä granaatteja. Onks niitä kaksi? Ehkä niitä on kaksi. Hei, niillä ei oo oppirahaa. Niillä on Joru elossa. Ai niin. Upsi. Mä en tiedä mikä siinä toisella on. Can I get a drop? We go! Thanks. There. Spike down A. Ouch. 30 seconds left. Out of here comes the fire. One enemy remaining. Last player standing. 110. Tätä tekee. Switching sides. New tactics, keep it fresh, yeah? Skrrr, mitä? Miks tää ei ampunu? En mä tiedä. Se tuli joku aivohalvaus. Nyt alkaa rus. Nyt alkaa rus sun alamäki, kun... koittaa... huominen. Ei vaan, puolustus Viperilla. Silloinkin alkaa alamäki kyllä. Mä oon niin huono siihen. Ei mukaan ollut pää, ei sitten. Koko miks mä näin teen, miks mä olen tyhjä. No niin, haistakaa vittu paljon saatana. Se on aika nopeasti päästä tonne. Tällä plantti. Spike planted. Three down. Täällä mun luona joku logis joku. One enemy remaining. Jorma tuol perään. Ei fantasin, mun eissi meni vittuun. 25 tehty. Mun eissi perkelee. Push a button. Mulle meni tyyppiin päähän. Oh. Siinä on aika hieno sijoitus. Again, they're fierce with a crack and a crack fresh. Miks mä lahtasin? Mulla oli vielä joku 5 ammoa. Ihan hyvin olisi voinut ampua. It's a sickness. Joo. Koska tää voi laittaa joku kypärän päähän. Jengi ei voi jo ajaa mua päähän, eli siis ampua mua päähän. Se olisi hyvä, jos tässä voisi ostaa niin. Oho, ne on tää. Someone's B.
planted. Se on vaan perseilemässä täällä. Ah! Ii! One enemy remaining. Fuck. Ei! 103! Reina saa itse juosta. Kepri. Defuse. Ei vittu, ups. Mahtui. Okay. Pikku jännitystä vaan. Nautsi joku spektra näin standille. Ihan samaa tavalla. We good. One dream ends, another begins. That's okay, koska sulle järjestä. Missä? Mä heitin sen sulle, jos mä asun sen. Can someone get this? Thank you. Mistä sä ostanut itse? Sulla on kaikista niitä rahaa. Aa, totta. No mä säästän, mä ostan teille seuraavaa randiolle. Jää! Sillä on oppi. What? Nopeasti sai opin. The hunt begins! En voittanut yhtäkään rääntöä. Mäpä osuin sakee päähän. Enemy B! Fuck! Spike planted. Last player standing. Aaaa, millimetrin päästä. Nolosti suoraan varpaaseen. Oho. Ai niin oli tuplaoppi roundilla 3. Miks ne on ollut mitään? Have any patterns emerged yet? Me ollaan kyllä vähän köyhiä perseitä. Aa joo, niinpä se ollaankin. Ostakaa vaan, mitä te haluatte. Miten onks me järkeä ostaa? On. Mä saan teillä. Okay, no osta kekolle se. Anyone feeling generous? Fight! Vittu, ruusu! On ihan hyvä asteleeksi. Enemy down! Multiple enemies behind. Your duty is not over! Yo! Suojaaks toi seinä sua? You can do that too! Boss. Remove. Haista paska, Joru. Reloading. Onks enää tossa? Mä vaihan. One enemy remaining. Spike down, mid. Ota se. I need to blow something up. I've got your trail. Ei tuu kyllä B:lle kaaveli tuli A:lle. Ei, kyllä ne tulee vandista. Se olikin ammuttu jo. Rein lähti jahtaa mun jonnekin ylös takaa. One enemy remaining.
tuleeko alhaalta vai ylhäältä? I'll find you. Mitä mun silmää nähnyt sitä tuolla? Siinä silmässä on taas jotain vikaa. You say something? Sorry. Ears still ringing. Tarvitsi joku jotain, mä voin ostaa. Mä lähden tuolla kyllä saitille jo. No. I'm rich. I'm rich. I don't need nothing. Haluatko se toastin? Sulla on pyydetty ne saavutit. Mä uuttaan. Mä en halua uuttaa. Miks sä tulet tähän paljon? Katsi mennä mediassa on tullut, koska tää on aika vaikea tää on. Kuuluu täällä hirveen meteli. Grenade! Come on, let's go! Spike down mid. Opponent killed. Spike mid. Vielä oppi. Tossa aset tänne. Watching here. Heitä jonnekin tänne. Tässä on sulle oppi. Heitä jonnekin tänne. Tässä on kiva. Jintsu. Vieläkö ne haluu tulla B:lle yrittää? Don't get in my way. Nyt ne tulee tänne. Who's next? Hyvä ultero. Joru teleportas backside. Joo. Joru on kyllä kerttu, ei kiinnosta, kun vieressä kuolee tyyppi. Joo, ne taitaa mennä nyt linkistä meille. Se oli siellä vedessä. You should run! Joo, niillä on päätti täällä. Spike planted. One dead. Täällä on joku. Reloading. Take hold. Yes. Ilcha on siellä takana. Last player standing. Ei! One enemy remaining. Oh, time to stock back up. Oi toaster. Joku ammutaan vieressä. Dottodottodo. Sä kävit melkein A-saitille. No en mä ois siinä voinut muuta kuin... Niin mennä vaan. Niin en mä saa enää pois sitä kekosit nostaa ylös. Oliko se keko koko? Oliko se edessä? Ei kun ei se ollutkaan kyllä. Se oli... No sä olisit noin reidässä. Se oli vaan Marshall. B. Spike down B. One enemy remaining. Heals on jossain. Missä se on Spike? Se on jossain lähellä, se on jossain. Kills on jossain lähellä. On, se on joo, tossa. Kills on jossain lähellä. Mä kuulin, kun se juoksi.
standing. Nice! Ota oppi, ota oppi. Ihan mikä vaan oppi, ihan mikä vaan oppi. Ihan että... Together, we will bury them under their transgressions. Mä heitin sen vaan johonkin. Haluatko tuon sinne oppi? Joo. Joo. Can someone get this? Thank you. Forward. Oh no, that. Tuolle vee vitu kyllä. Mä ammuin ton koiran tuolla, koska me... You should run! Spike Stingeri. Going C. Yes. Mä en saa pussaa tästä, koska mulla on ressi. Mä en voi roteittaa mitään. Mä en oo tää. Mä tuun. Ah, midissä. Midissä Reina. Taas lähtee menee. One enemy remaining. Midis. Ehkä. Tästä kuuli ihan väärin. Jos menee alle. Spike planted. Yksi tappo ensimmäisellä 12 roundilla. Droppa joku asia. Gun here. Missä on pyssyjä? Mä voin nostaa sitä. Thank you. Ai vittu, mulla ei sieltä juttuista. Oho. Ei mä oppaan, mä kuolen tai mä... Who's next? Vittu. Miten mä en osu tässä? Joudun jossain. Mä en oikein. You will not kill my allies! Sorry. The hunt begins! Mä en oikein mukavassa osu tuohon joudun. Kuulin sen, mut mulla oli just toi vitun Ai vittu! Omitikin jo kaikki siellä. Jatso.
Miten mä en osunut siihen joru? Match point. Hesitation is for amateurs. Let's go. Okay. Yep. Pikku ei yhtä rae. Perseet paljaan. Lähdetään sotaan. Joo. Fuckerino. Fuckerino. Mä voin ulttaa tänne alle. Taas et kone niinku vähän niinku kussaa. Joo. Menee vähän vaan aikaa. Ne vähän tähän midiin kuuntelee, mutta... I've got your trail. For you. Bomb buddy out. Spike planted. Meillä on viis. Voin pitää täällä, odottaa. Mulla on 5 sekkaa silmää. Tähän tuli joku paska perse. Mikä se on? Tiiä. En osu Reinaan. One enemy remaining. Reina sieltä, ottakaa. Täällä on Phantom. Missä? Täällä. Mä en taas tohon midiin. No eipä sillä ollut väliä, tää oli kuitenkin mä tää. Mä leikkasin Reinaa, mitä vittua. Time to work. Täällä kuuluu ääni. Tuossa alla tähän. Enemy spotted me. Tuossa. Mä pitää vittua toi Reina. Mä en nähnyt, että se olisi tullut noista vitun ovista, mut sit se olikin vittu tän kulman takana. Oh my god. Midi Reina. Last player standing. Kuoli jo siitä. Spike planting. No niin, Keko, sit Ace ja kehiin. Taas me yhtään luotiin. Attackers win! Ei se saa kekkaan. Ei. Hyvä peli. Kaasi 25 roundia ja yhteensä 24 planttia. Miten tää pörli on tämmönen? Ehkä tälle pitäisi tehdä jotain. Toi vaan tarkoittaa sitä, että niinku rotaatio puolustuksessa on ihan vitun vaikeeta. Aina kun rotatoi. Niin aina pääsee plänttään. Jep.
Musta tuntuu, että viimeksi, kun se yksi roundi, milloin me ei pläntätty, oli se roundi, milloin se vituun, tiedätkö se Omen ei halukaan pläntää, se sai kaksi tappoa, missä se kuoli lopussa. Voi olla. Voi olla. Kun mä pelasin ihan vitun huonosti. Se mitään? Top fracker by far. It was me! Mä olin näin vitun.